Kun olet valmis ottamaan linssit pois silmästä, huolehdi siitä, että sinulla on käsillä käsisaippuaa, valaistu peili ja nukkaamaton pyyhe. Totuttele poistamaan sama linssi ensin joka kerta sekaannusten välttämiseksi. Pese kädet saippualla ja huuhtele hyvin. Ja kuivaa ne huolella nukkaamattomalla pyyhkeellä. Katso suoraan peiliin ja varmista, että linssi on silmän värillisen osan päällä. Nosta yläluomea etusormella mahdollisimman läheltä luomen reunaa ja mahdollisimman keskeltä. Vedä toisen käden keskisormella alaluomea alaspäin mahdollisimman läheltä luomen reunaa ja mahdollisimman keskeltä. Laske nyt leukaasi niin, että katsot vinosti ylöspäin peiliin. Tämä luo enemmän tilaa ja helpottaa piilolinssin pois ottamista. Katso suoraan eteenpäin ja vie etusormesi hitaasti kohti linssiä. Paina sormi hellästi, mutta varmasti linssin pintaa vasten. Ja vedä linssiä alaspäin silmän alaosan valkoisen alueen päälle. On turvallisempaa ja helpompaa poistaa linssi valkoisen alueen päältä kuin värillisen alueen päältä. Purista linssin reunat yhteen etusormella ja peukalolla, hellävaraisella mutta tukevalla nipistysliikkeellä. Jos sinulla on vaikeuksia, yritä siirtää linssiä alaspäin ja poistaa se alaluomen päältä. Kun olet ottanut piilolinssin pois, heitä se pois. Toista vaiheet toiselle linssille. Valmis! Ota yhteyttä optikkoosi, jos tarvitset lisää ohjeita tai apua.